Morjensta. Äsken tässä sohvalla olin pikkusen vähän päiväunilla, ehkä saattoi vähän torkahtoa. Sitten kuulin tuossa unen läpi, että jäätelöautohan sillä ajoon. Pitihän se lähteä juoksemalla jätskiaatolle kerran. Minun suosikki on siellä, en monta kertaa oikeasti ole käännä siinä, mutta joskus penskana ja sitten joskus aina, niin nämä on minun suosikkeja. Tohvevenneet. Nämä on kyllä ihan parraita, mitä on siinä, että Rikuukki oli jäätelöautolla vähän tänne. Riku on siinä. Sano, että moi. Hello. Niin, ostettiin tosiaan näitä, tai ostin. Ja sitten ostin tämmösen tuuttipaketin sieltä. Pitää ruveta maistelemaan tuossa vähän jätskiä. Yksi tohve ja venesyy. Ne on kyllä niinku parraita, mitä minä tiedän, nuo tohve ja venneet. Mutta eipä tässä ihmeempiä ole keskiviikkona tapahtuna vielä. No joo, aamullahan tapahtui pikkusen, voi minä sen vielä kertoa, kun kellekään mullahan ei vissiin tapahdu kuin meikäläiselle. Aamulla läksin töihin tästä. No niin, ihan normaalisti. Eilen illalla olin tehnyt evät ja ne oli jääkaapissa ja viskasin ne tuonne matkaan ja en minä niitä sen enempää katellut. Ja sitten töissä päivällä niin rupesin sitten syömään niitä evät ja aikaisin, että nyt on hyvä tai sopiva hetki ja otanpa voikkar leivän siitä. No pussista aikaisin sen, niin mustassa hommessa oli se leipä jo, niin meinaa suleta pikkusen ottamaan kupolli. No onneksi oli koneessa mustikkakeitto ja viili oli sitten ja sitten kävin Jaralta hakemassa vähän evästä vielä, mutta kaikki eväsleivät oli mennyt hommeissa. En tiedä, liekki ne ollut vanhentunut ne leivät sitten vai mikä siinä oli, mutta niin vaan käy mullekin taas tällä kertaa. Mutta ei sen vakavempaa ollut kyllä, mutta parturiin pitäisi mennä myöskin. Niin kuin näkyy. Niin. Mutta ei tosiaan muuta ihmeellistä ole tapahtunut. Tarvitaan tosiaan jäätelöä maistelemaan tässä. Niin. Ollaanhan kuulolla uusilla videoilla ja morjensta.